Mitä pienempää paukua, mitä pienempää kilosarja kurtolle ylipaineella, se lähtee heti. Saatko sanoa Antoni? Kierrottelen juuri. Se varmasti auttaa paukua sieltä. Minun pakko on se, mikä että silloin mä käytän kytkintä, mutta sitten pakko niin lipsauttaa. Monta sataa hevosvoimaa tämmössä on? 1000? Ei sentään ihan. Vähän alu. 900, mutta ei ihan 1000. 900 on kuitenkin. Lähellä jo. No, se on kyllä aika kiitettävästi. Auto on kuulemma teippaamalla tehty. On kyllä hieno. Thank you.
tässä on sitten testi-illan viimeinen ajo. Okay.